Tervepä terve. Tässä odottelen rekkamiestä, niin sen pitäisi tulla tuolta päin, pitäisi tulla sen rekkamiehen. Tuolta näkyy tuo tie. Sieltä se pitäisi rekan kohta pyyhältää. On pitkiä tavartaa sillä kyyvissä. Mitähän liian? Se ruppee selviämään, miten se rekka on ampujamatille tuomassa. Ei vielä näe eikä kuulu vaata ääntä. Nyt laitetaan noita kulmaa. Nyt aloitetaan uusi projekti. Onhan mulla näitä projekteja menneillään. Vielä entisiäkin, mitkä eivät ole vielä valmistuneet. Niin kuin se kiniitymökin projekti on vielä alussa. Ja kesken vaiheessa ja vielä suunnitella, että mitenkä minä tien siellä. Ja sittenhän on vielä se 502 niin kesken mulla. Enhän minä ole sitä toista takapyöreäkään aikassu jarruremonttia vartija. Sitten se pitää vielä uudestaan maalata. No niin, nyt ja sieltä on tulossa se aaton, niin pian se selviää, minkälainen projekti se ampujama niille on seuraavaksi. Ei paljon paina tämmösen kuormaajan kyyvissä, kun se sieltä nousee. Korkeli piti nousta. Kuorman purku jatkuu. Käydäänpäs välillä kahtomassa, mistä tämä tavara tuli. Se selviää aivan pian. Täältä ne tuli PP Kulaamilta. Tämä on tällä samalla kylällä toimiva lamellihirsitehdas. Sieltä tuli tämä iso kuorma äsken. Sinne meni ensimmäinen paketti.
Elikkä ampujamanilta alkaa nyt uusi projekti. Ruvetaan valmistamaan hirsitaloa. Se varmaan aika monta kiinnostaa. Ei ole ennen varmasti nähnyt, miten se hirsitalo valmistuu. Nyt lähti viimeinen paketti. Silloin on hirret nosteltu tuonne varastointipaikalle. Ja panttiin jo yksi hirsipaketti tuonne vaunun päälle. Sinnepä meni viimeinen paketti, niistä se pitäisi taloa tehdä. Ei pitäisi vaan tehdä. Nyt se alkaa se mökin tekeminen tästä. Kun minä ensin nämä lumet puhisselin tuosta hirveän pitkästä hirsnipusta. Äsken tuli hirret. 12,7 metriä ovat pitkät. Nämä ei ihan pikku liiterin souvi, eikä moni pysty tekemään näin pitkiä. Puhisellaan nuo lumet ensinnään tästä hirsnippuin päältä. Nythän tämä on pääpiirteistä. Nythän tämä on puhdistettu suurimmat lumet. On vielä vähän jäätynyt tuossa, mutta se lähtee kun halliin työn. Nyt päästään sitten näkemään, että miten se tämä hirsi, valtava hirsinippu siirretään tänne tuotantotiloihin. Siinähän se nyt on. Vielä pitää 1,20 metriä siirtää. Sitten on sopivasti. Tuolla se valmetti on työntämässä tätä hirsipakettia. Kyllä siitä valmetista on monne homma. Työnnetään nyt tämä viimeinen pätkä, niin sitten se on nipputilla sisään. Mahtuu tämä paketti tänne sisälle. Kyllä minä tiesin, kun minä olen tämän mitoittana tällä lailla tämän tehtäväsrakennuksen, että se 12 metriset sopii hyvästi tänne halliin. Mitä iso halli oli ja hyvät vehkeet.
Tällä Valmetillahan mä tämän työnsi. Eihän minä itse olisi jaksanut muuta, mutta kun pantiin Valmetti töihin. Tässä se alkaa hirsitalon valmistuminen. Ensimmäinen hirsipaketti on jo tuotu tehtaan tuotantolinja. Tässä se on. Yli 12 metrisiä hirsiä on tässä paketissa. Niitä ei ihan pikkusissa vajoissa pystytä työstämään. Aukastahan tämä paketti, niin nähdään, että minkälaisia nämä hirret ovat. Tässä näitä on Kaukoranta hirsitalojen lamellihirsiä. Pitkä on tavara. 12,7 metriä. Ei tule talon liitoksia. Ei ainakaan monta. Päätyy ei tule yhtään liitosta. Tulee lujaa talo. Nyt minulla on hyvä tilaisuus tässä, kun näitä hirsiä työstän, niin kertoo tästä yrityspolitiikasta. Minkälaista se oli, kun Valkosjärven kunta oli itsenäinen. Ja näihin muutaman virkamiehen virkatoimista. Tämä kyllä tulee olemaan suurin puheenaihe tällä kylällä. Että ampuja meni ollut tekemään hirsitaloa. Onhan se mahtavaa, jos joku pääsee asumaan laadukkaaseen Kaukoranta hirsitalojen valmistamaan hirsitaloon. Ja kun vielä sen talon on valmistanut ja tehnyt omiin käsin ampujan mäen, sehän on ennen kuulumatonta, että jos joku asuu ampujan niin tekemässä talossa, se on tosi mahtavaa. Että seuratkahan kanavata. Kiitokset katselijoille ja seuratkahan kanavaa. Luulisi, että kiinnostavaa on tulossa. Ja virkamiehille terveisiä, että onko se mennyt virkatoimet ihan oikein ja tasapuolisesti.